Tällä kertaa on vieraanani viehättävä nuori nainen, joka on tasavallan ensimmäinen naispappi. Hänet nimitettiin virkansa uuden vuoden alusta ja toimessaan Miehikkälän sielunpaimenena hän on toiminut siitä saakka. Ensimmäinen kysymys kuuluukin aivan luonnollisesti. Miten sinut on otettu vastaan? Ihan hyvin. Ihan hyvin on. Otettu vastaan työtoverit, seurakuntalaiset. No, on suhtautunut muuhun ihan niin kuin mä olisin miespappi. Tuire Salvola, oletko katunut päätöstäsi? No, kyllä täytyy sanoa, että en siis yhtään ole katunut. Voisitko kertoa, minkälainen on tavallinen työpäiväsi? Ihan mielelläni. Aamulla mä kastelen sakasti kukat, sitten mä mankeloin alpat ja sitten mä käyn vielä niin kuin Alkossa. Mä haan siellä tehtoollisviinit, pari koppaa alseeriasta riittää. Niin. Ja iltapäivällä mä sitten alustan öyletaikinat, sitten mä tamppaan kaikki kirkkotekstiilit ja sitten mä tietenkin imuroin kirkon saman tien, kun tekstiilit tosiaan niin kuin. Aivan kuin kuka tahansa tavallinen perheenäiti. No. Voitko katsoa saaneesi saarnoihisi mukaan naisnäkökulmaa? Kyllä, ilman muuta. Ihan voi Veikkonen sentään vaikka kuinka. Semmoinen jännä juttu, mikä nykyään unohdetaan varsin usein, on että siis kaikki näin, kun Matteus, Markus, Luukkas, Johannes, Pietarit, nämä herrat, ne olikin oikeastaan naisia. Tämä on aika jännä tieteenvalossa löydetty tämmöinen seikka, ja tämä niin kuin asettaa sitten taas niin kuin kaikki tämmöiset evankeliumit nämä niin kuin ihan uuteen valoon. Tuire Salvola, kiitos paljon sinulle tästä haastattelusta. Kiitos.